työurien pidentäminen, miksi se on kiinnostava kysymys? 10 vuoden päästä eläkeläisiä on niin kuin 2 kertaa se määrä, mikä nytten. Sitten eli pitäisi niin kuin taata se työvoiman saatavuus ainakin palvelualoilla. Ja ainakin siellä Suomen lähikauppa Oy:ssä, varsinkin pääkaupunkiseudulla, missä on työskennellyt, niin tämä työvoimapula on ollut jo olemassa aiemmin. No tosin tämä taantuma nyt rauhoittaa, mutta kyllähän se tilanne sitten muuttuu taas. Ja sitten työvoima jää eläkkeelle ja sitten nehän pitäisi nyt saada pysymään pitempään työelämässä ja sitten nuoria, onko niitä tulossa riittävästi. Eli oikeasti niin kuin siellä omassa yrityksessä on huolissani siitä, että kuinka se palvelun laatu saadaan pidettyä hyvänä, jos meillä ei ole riittävästi edes työntekijöitä. Mitä on ne konkreettiset toimenpiteet, mitä pitäisi tehdä, jotta se palvelun laatu pysyisi hyvänä? Siis niin, pitää olla riittävästi työntekijöitä. No sitten tietysti kaikki logistiikka ja tämä kehittyminen vaikuttaa siihen palvelun laatuun. Mutta kyllä siellä yhä edelleen niitä ihmisiä tarvitaan. Ja no sitten tämä työurien pidentäminen on yksi mahdollisuus, että saadaan niitä palvelijoita sinne niin kuin riittävästi. Näetkö itse, että henkilökohtaisesti tekisit töitä esimerkiksi 67-vuotiaana? No, jos nämä työskentelyolosuhteet on ne, mitä ne nyt on, niin en. Mutta kyllä mä niin kuin haluaisin, että sit 20 vuoden päästä se työ olisi mun mielestä mielekästä ja mä voisin siellä hyvin ja voisin hyvin mielin palvella asiakkaita. Tällä hetkellähän mä tietysti en ole siellä asiakaspalvelutyössä, että mä oon tää henkilöstöedustaja. Mutta jos mä olisin siellä kaupassa myyjänä, niin mä haluaisin, että mä olisin terve, ja se työ vastaisi sitä mun kuntoa. No taas se kuntoasia, tietysti mä itse vastuussa siitä omasta kunnosta ja siitä terveydestä. Mutta sitten, että ne työvuorotkin vois olla semmoisia, että mihin mä itse voin vaikuttaa, koska mulla on varmaan sitten todennäköisesti lapsenlapsia ja sitten kyllä mä haluan harrastaa ja pitää mieleni virkeänä. Ja sitten tietysti mä jään itsekin joskus eläkkeelle, niin kyllä mä haluaisin sen työuran aikana pystyä pitämään itseni hyvässä kunnossa ja semmoinen positiivinen mieli, että mä voisin sitten hyvän tuulisena ikääntyneenä ihmisenä jäädä eläkkeelle. Hyvä, kiitoksia.